No niin, tervetuloa taas Valmerin ja MGS3 matkaan. Ollaan menossa kovaa vauhtia kohti loppua. Nyt ollaan täällä Weapons Labin asehallissa, jossa pitäisi saada toi Shagohod tuhottua. Me saatiin Ivalta C3. Ja wow, täällähän näyttää olevan porukkaa aika lailla. Täällä on kunnon bileet teknikkoja. Yksi teknikko pudotettiin siitä. Ja sitten näyttää olevan sotilaitakin siellä. No perhana, kun on tää tähtäys taas herkällä nakkisormilla mennään osuu, kun pystyy tähtäämään siis. Sä menit nyt sinne taakse, mä en vissiin sua siitä sit saa. Vai tuut sä sieltä niinku? No älä sit tuu. Ammutaan toi teknikko siitä ensimmäisenä sitten. Tai ensimmäisenä kun ennen sua. Noin. Osu. Tipahdat ihan just. Nyt sä niinku tulit sieltä. Saadaanko päähän? Ei nyt osuttu päähän, mutta ei sen niin väliä, kunhan kaverit tippuu sieltä. Siinä Just My Imagination todellakin. Kuvittele vaan. Noin, sä tiput sinne kauniisti. Se oli kerrankin tyylikkäästi. Ei toimi meikäläisellä. Onks täällä muita kukkuluru? Tällä puolella ei nyt näy kulkevan ketään. Joten voitaneen tästä tyylikkäästi mennä turvallisesti alas. Mitäs sä oot? Sä oot Single Action Army Bullets. Se oli täynnä. Ja onneksi sentään muista, minkä näköisiä noin tankit on, mihin noin pitää plänttiin, vaikka mä en kyllä yhtään muista, että missä ne kaikki on. Tuolla mä näin yhden ja tällä puolella on toinen. Tai pitäisi olla ainakin. Mutta kun meillä on 4 niitä C3, mitä se 2 muuta sitten on, niistä mä en oo yhtään varma. Onks täällä niinku tyyppejä? Onhan siellä tyyppi. Teknikko virittelee, siellä ei virittele enää mitään muuta kuin nukkumaten kanssa. Ehkä jotain viritystä voi olla. Teknistä viritystä. Mitä? Et sä nyt voinut nähdä mua sieltä. Taas teillä on hallusinaatiota. Te näette, että täällä joku hemmo hiippailee kamot päällä. Te vaan kuvittelette. Ensikö mun niinku ehkä mahdollisesti vaan pläntätä tää ja tulla sit tuolta puolelta. Ei, kyllä me ammutaan sua nyt. Me ammutaan sua noin. Ei nyt me ei lähdetä tonne paljon, koska jos me lähdetään tonne autojen väliin zombailemaan, niin sieltä tulee ihan varmaan niinku vastaan tyyppejä. Otetaan backpackista meidän C3. Sanonko mä äsken C4? C3 ainakin piti sanoa. Niin, tosiaan C3 esille ja laitetaan tästä planttia, kun otetaan ensin oikein asettaa ja oikein tavara sinne Snakein kätöseen. Sieltä saatiin plantetty se. Noin, ja Markki takaisin käyttöön. Vähän suppressoria vähän kulunut, mutta ehkä se kestää meillä tän aikaa, kun saadaan tää homma pakettiin. Toivon ainakin niin. Ja onhan noita vielä muutama sit ton jälkeen jäljellä. Mikäs tää on? Tää on, no, Markki 22 bullets ja joo, tällä puolella ei niinku
dallaa ketään. Hyvältä näyttää, melkein jopa liian hyvältä voisin ikuisena pessimistinä sanoa, mutta ollaan mieluummin positiivisella meiningillä ja silleen, että nyt tehdään tää ilman mitä potsailua. Toisaalta eihän se olisi Valmerin pelailu, jos joku menisi vähän pieleen. Ja alkaakohan se tästä? Noin ainakin osuttiin suhun. Kyllä se kohta alkaa mystisesti väsyttää suokin. Onko sitä valvottu viime yönä? Onko? Näköjään on, kun ihan pystyyn kaadutaan. Siellä on vielä ainakin jamppa. No, taas tää Amy. Tää mua harmittaa. Mun mielestä tästä ei pysty tosiaan säätämään tätä sensitivea. Kuinka monta kertaa mä oon hokenut tämän pelailun aikana. Siellähän on teknikko. Teknikko, come on. Teknikko, joka lähti menemään sitten. No niin, ei mitään. No niin, plantataan nyt ainakin tämä. Ja sit tuolta. No kukas sieltä nyt soittaa? En tästä oo kuin 2 vasta. Snake? Eva. I finished planting the bomb on the rail bridge. If we get rid of the bridge, the enemy won't be able to follow us. That should at least buy us some time. I've also set up the escape route. How are things going on your end? I just finished planting the second charge. Give me a little more time. Okay. I'll be waiting for you at the bridge. Kiva, että väliaikatietoa tulee. Me ei nyt ihan vielä olla valmiita. Mutta eikä tästä kohta mene. Täälläkään ei näy niinku tällä hetkellä ketään. Isketään tohon. Missä se viimeinen nyt on? Missä se sitten on? No, eikä ne ota muu kun lähtee sitten kattoo tuosta vielä takaisin, että onks tuolla mukaan jotain. Väärä ase, otetaan se markki nyt taas kuitenkin käyttöön, kun täällä noita petrolitankkeja vai mitä noi onkaan, niin ei kannata varmaan edes tollasella suppressia käyttävällä tuliaseella alkaa räiskimään. Siinä kaivaa vähän niinku verta nenästään. Siellä on tyyppi. Wow. Kuka mitä? Ai siellä. Eihän. Mitä? Miten sä voit olla noussut se? No nyt tää joka tapauksessa meni aika mielenkiintoisesti, koska, jos mä muistan oikein, vaikka me löydettäisiin kolmas tankki, niin ei edes. No niin, siitä kurkkua teknikkoparka, niin me ei edes pystytä nyt planttiin sitä neljättä, taas mä sanoin ihan väärin, mitä mä sekoilen tänään. Ei pystytä planttiin sitä 4, jos meillä on alertit päällä. Ja sieltä haulikkomiehet ampuu hauleja, vaan saa tosi fiksua toimintaa just siihen nähden, mitä mä äsken sanoin, kun mä en uskalais ampuu niinku tuolla M1-sillä, niin miten sä voit niinku ampuu noita hauleja ja sprayaa täällä tolleen niinku täysin huolet. Näin, ja sä et voi sanoa, että tää on niinku sun oma asia, koska mäkin on täällä hallissa nyt toistaiseksi, niin mä en halua, että se niinku räiskit tolla lailla. Mene sinä siihen, ja se nousi. Typerys. Et nouse enää. Missä niitä on vielä? Come on.
Mennään katsoa taas tuolta puolelta. Ei tällä puolella ainakaan edes voi olla mitään neljättä tankkia. Noin. Nobody here. Sun pitäis kohta kaatua. Sitten mä ammutaan sua. Noin. Nyt vaan odotellaan, että noi kaverit tipahtaa tosta. Vai tipahtaako? Miten sä voit niinku kaatua ensin, kun mä ammuin niinku tota ensin ja sä... No nyt se ainakin putos toikin. Ja nukahti muuten saman tien. Ehkä noilla sotilailla on joku mysteerinen parempi toleranssi näihin dartseihin kuin noilla heikoilla teknikoilla sitten. No sun on nyt pakko olla ainakin viimeinen. No niin, kyllä. Nyt lähti mittarit nollaan. Nyt pitäisi pystyä plänttään se viimeinen, kun löydetään se. Sen on pakko olla tällä puolella. Ja täällä joku yksi meistä, mitä mä en ole vielä tarkistanut. Se on tämä nurkka. Ei täällä on tekniikka vielä. Noniin, ja täällä nurkassa se totta kai oli sitten. Voi kun tämänkin olisi huomannut silloin eka kerran, kun tuli tänne puolelle, niin ei olisi tarvinnut ikinä jäädä niinku noitten spotattavaksi tai niin näin. Ei muuta kuin viimeistä. Anna nyt laitan se sikari pois, herran jestas. Tulen kas leikkiä tässä vieressä. No niin. Siitä vaan. Timerit päälle. Ja Iivan antava sydän. Lyödäänkö sydän siihen? Ei, me tehdään jotain ihan omaa. Me ollaan oman tien kulkijoita. Me tehtiin perhonen. Jees. Koska perhonen nyt on niin cool juttu, että ei voi olla mitään muuta. Tai sitten, no niin, mahdollisesti johtuu juuri tuosta, että Snake ei saanut sitä perhosta siellä luolas kiinni. Hey, what? Hei, nyt soitetaan kotiin. Major, I finished planting the C3. I'm on my way out now. Hurry, Snake. Is Eva taking care of the escape route? Yeah, Are you sure? she can handle it. All right then, well hurry up and get out of there. No niin, nyt lähdetään täältä. Snake! Tai sitten ei. Oh. Taas me niinku saadaan. Why'd you come back? Turpaamme tässä näin. Ties kuinka monesko on yrittänyt, mutta ei auta mitään. Silti tulee turpa. Kyllä se vaan on niin, että mentorit on mentoreita ja oppilaat on oppilaat. Ehkä meistä tulee vielä valmis. Tai me tullaan olemaan valmiita itse mentoreiksi. Siellä Soro näyttelee meille aikaa, onko aikaa. Sitten tarvitaan seivit, mutta ei me tähän lopeteta, koska ei olla vielä paljonkaan pelattu, joten hyvin voidaan vielä jatkaa eteenpäin tästä. Ainakin sen aikaa, että päästään tuolta hallista lähtemään toivottavasti. Jos ei kuolla sinne. Ei me sinne kuolla.
Mitä sä oot tehnyt Iivalle, goddammit? This woman was found snooping around my underground vault. When she was captured, look what we found on her. The Philosopher's Legacy. What? This microfilm contains all the information regarding the Legacy. You might say that this film itself is the Philosopher's Legacy. It was the smell that gave her away. No, not the perfume. It was gasoline. Motorcycle gasoline. She reeked of it. To think that lovely Tatiana was a spy. We found this radio along with her too. Oh, entinen radio. Such a fine woman she was. Älä et koske siihen, älä koske siihen. It almost pains me to have to kill her. Hemmetti, sä et sitä tapa. Yes, she was an obedient one. She was my precious little pet. Ai, potki sitä. Isn't that right? What was that? Do you have something to say to me? Oi, hyvä. Tapa se. Go to hell. Tapa se. Siitä. Ei. Ei. Eihän me hoidetaan toi mitä sä et pystynyt tekemään. I've had enough Viedään tää kisses from you. loppuun sun puolesta. Ei, et potki sitä. I should have known. Sokolov wasn't man enough to have a lover like that. Just like the KGB to send something so beautiful, yet so deadly. What is the Philosopher's Legacy? Very well. I'll explain it before I kill you. Sepä ystävällistä se. Ivan During the potki. last Great War, the most powerful men in America, China, and the Soviet Union had a secret pact. The pact was a blueprint for defeating the Axis powers and creating a new world order. To secure victory in the war, the three countries pooled their resources to conduct the most covert types of operations and research. The atomic bomb, rocket technology, the Cobra unit. And they amassed an enormous sum of money to fund these projects. Enough to fight the war 5 times over. That wealth is the Philosopher's Legacy. After the war was won, the three countries were to divide the Philosopher's Legacy amongst themselves. This explains why the United States and the Soviet Union were able to steal away the best scientific minds in Germany as soon as the war ended. But our great motherland has far surpassed its pathetic rivals. We possess enormous wealth, the most advanced technology, and overwhelming power, assets fitting of our great country. My father was one of the men in charge of managing the Philosopher's Legacy. In the confusion that ensued after the war ended, he devised a series of ingenious plots to ensure that the Soviet Union would have total control over the Legacy. Money was divided up, laundered through banks all over the world. Switzerland, Australia, and Hong Kong. This microfilm contains a record of all those transactions. After my father's death, I learned of this secret and obtained the microfilm. With this money and the support of Brezhnev and his allies, I built this fortress of Groznygrad and Granin's research facility.
But that worthless fool Granin failed to produce results. I was forced to turn to Khrushchev's dog Sokolov and his invention, the Shagohod. My position in GRU made it too troublesome to attack Sokolov's facility directly. But the spy network established by the secret pact still existed. I used it to contact the boss and suggested that she defect. The boss was conniving enough to see things my way. The world was once one, but the conflict between the philosophers has torn it in two. We will use the legacy to heal that rift and make the world whole again. To do this, we need strength, an unstoppable trump card with enough power to bring order to the world. That trump card was to be the Shagohod and the Cobra unit. No se Cobra unit meni nyt kyllä, sorry, that's on me, buddy. Mut ei se mitään. Kohta menet sinäkin mukaan. Niitten mukaan. I have lost the Cobras, but I still have the Shagohod and the legacy. There is nothing America can do to stop us. Power fistia siihen kohtaan sit. Boss, take this someplace safe. Ei anna. Anna nyt vaan. Take good care of it. He wouldn't have come waltzing back in here unless he had a reason. The C3's been stolen. He must be planning some sort of sabotage. Älä nyt spoilit meidän juttuut, koska mä oon. I'll go see if there are any surprises waiting for us. I'll dispose of her as well. What did you say? Fight like a warrior, Volgan. Fight like a man. But Enemy. of course. Let me face him. Tää. Sä oot saanut, Waiting for this moment. Time to get even. sä oot saanut liian monta chanssiä. Nyt ei sun saamat meni jo. Oisko tää 4. yritys vai mikä sulla? Sä et pysty siihen. You can't do it. No more judo and no more field strips. Mitä sä niinku halusit? Tälle close-up western tyyli draw battle vai mikä tää olisi? Tää konsepti sun mielestä? Enough of this. Niin. Me otetaan nyt Igorin kanssa ykköstä siellä. He's mine. You will stand right there and watch. Got it? Please, Colonel, let me... Silence! Silence, you incompetent imbecile. Hey! Hey, Osso, what you doing, man? Omaani pomo tähtäät siinä. Oh! Joo, tällä Soro, meillä on vähän kiire, mä tiedän. Meillä on kiire, mikä toi oli? Sorry for the delay. No niin. Tiedätkö mitä nyt sä tuut saamaan niin pahasti? Let's get started, shall we? Pahasti turpaas, kun vaan voi olla mahdollista. Ei, mutta jos sä meinaat käyttää tota sähköä, niin... Tiedätkö mitä? Mä meinaisin käyttää asetta myöskin, koska... Mä en oo noin sähköinen kuin sinä. This is a once-in-a-lifetime battle. Let's
Let's make it a good one. Nimenomaan, tuu tänne sieltä. Siellä se on turpaa. Naisten hakkaa ja hemmetti sentään. Oho, vähän. Mukava sähköhaju tulee sieltä. It's just you and me now. Nimenomaan. I'm gonna enjoy this. Juu, sitä soro. Snake! Miksi se voinut huutaa vaan Snake? Piti huutaa Snake! Wow, paitsi että mä uskon, että mä en kyllä sitten käytä, koska mä haluan tehdä tästä kuitenkin silleen. Taas noit sun käsimerkkejä, herra jestas. Mä haluan kuitenkin tehdä tästä silleen niinku yksikköstä, että vedän tota oikeesti turpaan. Mä käytän markkiin. Ja sit tulee niin sanottu KO. Eli vielä nöyryyttävämpää kuin kuolema. Pää kiinni. No niin Igor, tästä se lähtee nyt yksikköstä, mutta täytyy kyllä tosiaan sanoa, että vaikka mä äsken sanoin, että ritarillisesti vedetään sitä turpaa ja vedetään niin sanotut KOt, että nukutetaan toi, niin mä en oikein usko sit kuitenkaan. Mä muistan miten hankalaa se oli silloin joskus. Mä luulen, että me ei turhaan lähdetä sitä yrittämään. Tän pitäisi pystyä kyllä tohon hemmoon loistavasti. Pystyykö jopa silloin, kun sillä on noisen sähkötyksen päällä. Volgin. Mites menee? Okei, ei tää pystynyt sun kilpeen kuitenkaan. Mä muistin väärin. Pitäis pystyä väistämään toi. Se on aika vaikea väistää kyllä. Tai itse asiassa piti olla helppo väistää. Näin mä muistelin, mutta mä olin näköjään väärässä. Aivan täysin väärässä. Katsotaan nyt laitanko pois asetta. Vielä olisi 88 luotia. Ei hitto, sä et kyllä meitä saa tolleen. Siinä sulle. Ai sä ajattelit noit samoin mitä mä käytän, no sehän tietysti sopii mulle. Sehän tietysti sopii. Siinä sulle. Ii perhana. Nimenomaan Kaden, mut mitä sä yhtäkkiä hei. Mä en tiedä mitä muut keinoa väistää toi kun menee siihen. Ei kun nyt. Noin, saatiin se ainakin tähän ekaan vaiheeseen. Pahasti kuitenkin tosta M63 tai tosta meidän tykistä loppuu nuohan panokset. Tää! Et sä nyt voi olla. Vaikka mä nyt pikkasen poikkesin tosta meidän diilistä, että mä hakkaan sut silleen niinku. Sorry, Colonel. I'm afraid I can't do that. What do you mean you can't? I made a promise to the boss. Silence!
I am your commanding officer. Silence taas. Jaos se. Oi. Tyylikäs counteri oli Osselta siinä. Niin, vaikka mä vähän osittain meidän sopimuksesta poikkesin, että mä hakkakkaan sua niinku ihan Are you questioning my authority? KO-tyyliin, niin et sä nyt noin voi haluta luistaa tästä. Be a man. Goddammit. Fight like a man, Volgin. Exactly my thoughts. Volgin? Emergency. Explosives have been detected. All non-EOD personnel must evacuate immediately. Ocelot, find those bombs! Repeat. Explosives have been detected. All non-EOD personnel must evacuate immediately. Move it! Huh. Ja noit sun käsimerkkejä kautta Manchestereita taas voi herranjestä sentään. No niin, eikä jatketa. Ready for some more snake? Sä kysyt niinku multa Time to die! En mä kuole mihinkään. Sä oot se, joka kuolee täällä tänään. Perhana. Mitenkäs tuo sitten väistetään? Nyt siinä oli jo 2 noita säteitä. Lata. Mä ammun sua. Aha. Ei tää niinku pystynytkään tohon ton suoja polviin. Ampu molempiin polviin. Hemmetin cheatti saakeli. Pannaan nyt vielä bändiket ja styptikit siihen, koska kuitenkin noin. Joo, mene sä kerät sitä, se on hyvä idea sulle. Ei osu. Tää. Taas niinku toi vai. No nousi nyt Snake, come on. Ei nyt kuitenkaan jää kumartamaan sen jalkoihin. Ei, nyt sä et niinku halua väistää tota enää ollenkaan. Ei väistetä tota enää ollenkaan näköjään. Tai ainakin jos väistetään, niin saadaan heti sähköt päälle, vitsi. Come on! Hei, nyt sua voi ampua. Yes. Tapas se. Budit loppuu vaan kesken, muuten jees. Ja heltti loppuu kesken, mutta mahdollisesti jopa ehkä. No ei kyllä nyt ole mitään muuta. Eiks mulla ole haulikkoa? Jos mun haulikkoa? Ei missään. No ahko. Jos täs nyt enää saadaan saumaa ampua. Mitä sä nyt puuhaat? Et puuhaa tota. Mä en lähde tohon leikkiin mukaan ollenkaan. Ei mulla ole joku fire moodi. Mä en kattonut ollenkaan. Mä oon jostain syystä ampunut yhden kudin. Tolla. No niin, hei, sinne meni. Volgin. How you like that, brother?